Tämä on kertomus Imperiumin vastaiskusta. Voit seurata sitä kirjastasi. Tiedät, että on aika kääntää sivua, kun kuulet R2-D2:n piipaavan näin. Aloitetaanpa. Kuolan tähden tuhouduttua Imperiumi keskittyy murskaamaan kapinallisten liittoutuman. Prinsessa Leia löysi pienen vapaustaistelijajoukon kanssa uuden tukikohdan Hothin jääplaneetalta. Komentaja Luke Skywalker tarkasteli aluetta Tauntaun selästä. Ei jälkiäkään Imperiumin joukoista. Näyttää siltä, että olemme turvassa. Syvällä tukikohdan jäisessä luolassa tähtipilotti Han Solo tarkkaili tutkassaan välkkyvää valoa. Näyttää pahalta. Imperiumin luotain. Tule, Chewie! Hoidetaan se! Han ja hänen Wookiee-apupilottinsa jäljittivät tunkeilijan. Chewbacan hämätessä droidia Han räjäytti sen aseellaan. Mutta ennen tuhoutumistaan droidi ehti lähettää viestin Imperiumin laivaston komentajalle, Darth Vaderille. Asettakaa kurssi kohti Hothia. Kapinalliset ja Luke Skywalker ovat siellä. Kapinalliset aavistivat vaaran ja evakuoivat tukikohdan. Prinsessa Leijan ääni kaikui jäisissä tunneleissa. Maa- ja ilmajoukot taisteluasemiin. Kapinalliset odottivat vihollisen hyökkäystä. Samassa maa tärähti voimakkaasti. Jääseinät säröilivät ja koneet kaatuivat. Han riensi Leijan rinnalle. En tiedä mikä tänne on tulossa, prinsessa, mutta se hajottaa koko paikan. All-terrain walkerit, dinosauruksia muistuttavat sotakoneet, järisyttivät maata askelillaan. Tykit karjuivat koneiden lähestyessä tukikohtaa, murskaten kaiken tien. Luke johti lumikiiturilaivuetta koneita vastaan. Se ei auta! Niiden panssari on liian vahva aseillemme! Meidän on yritettävä pidätellä niitä, kunnes evakuointi on suoritettu! Viimeisten kapinallisten poistuessa Hothilta prinsessa Leia kääntyi Hanin puoleen. Nämä ovat kai sitten hyvästit. Minun on mentävä alukselleni. Samassa jääseinämä sortui tukkien pakotiin. Han vetäisi Leiaa Millennium Falconille. Joudut näköjään vielä kärsimään seurastani. Kuulanhohtoinen droidi C-3PO riensi heidän peräänsä. Ette kai aikoneet lähteä ilman minua? Imperiumin joukot ovat tunkeutuneet tukikohtaan. Darth Vader johti joukkojaan hangariin Hanin yrittäessä käynnistää Millenniumia. Auttaisiko, jos menisin työntämään? Leia veisteli. Tällä pienokaisella on vielä pari yllätystä. Okei, Chewie, anna mennä. Falcon singahti hangarista jättäen Vaderin jälkeensä. Tahdon tuon aluksen. C-3PO huokasi tyytyväisenä. Luojan kiitos, olemme vihdoin turvassa. Älä iloitse vielä. Meillä on TIE-hävittäjät kintereillä. Ja ne saavuttavat ässä. No, jos emme ole nopeampia, meidän on oltava nokkelampia. Pidä kiinni! Han sukkuloi asteroidivyöhykkeelle. Hän ohjasi Falconin taitavasti kiitävien kivien välistä. Taka-ajajat murskaantuivat asteroideihin. Ja nyt etsitään turvasatama. Hymyili Han. Kauhistuneet matkustajat nyökkäilivät. Sillä välin Hothilla Luke astui eksiipihävittäjäänsä ja tervehti droidi-apupilottiaan R2-D2:ta. No niin, Artu. Kaikki ovat lähteneet.
Nyt häivytään täältä. Luken määritellessä koordinaatit hän kuuli R2:n piippaavan kysyvästi. Aivan, emme seuraa muita. Menemme Dagobahille. Opiskelen jediksi, kuten isäni. Darth Vader istui mietintäkammiossaan Imperiumin hävittäjällä, kun kiireellinen viesti saapui keisarilta. Voimassa on suuri häiriö. Jos nuoresta Skywalkerista tulee Jedi, hän on todellinen uhka meille. Vaderin mielessä muotoutui katala suunnitelma. Hän liittyy meihin tai kuolee, mestari. Darth Vader tiesi saavansa Luken ansaan, jos käyttäisi oikeaa syöttiä. Hania ja Leiaa. Vader kutsui luokseen galaksin kaikki palkkion metsästäjät. Tarjoan palkkion Han Solon ja Leian löytäjille. Kun olen saanut Skywalkerin, saatte pitää Solon. Käsittääkseni hänen päästään on luvattu mittava summa. Tämä saattaa olla teille hyvinkin tuottoisaa, hyvät herrat. Luke laskeutui suoplaneetta Dagobahille. Ben Kenobi sanoi, että löydän jedimestari Yodan täältä. Tämä paikka nostattaa kylmät väreet. Tuntuu kuin mitä? Häh? Luke veti aseensa ja näki pienen olennon saapuvan sumun keskeltä. Outo olento osoitti Luken asetta. Pois laita aseesi, sillä opi et voiman tietä. Tahdot siis olla jedi, kuten isäsi. Miten sinä tiedät voimasta tai isästäni? Hei sinä olet Yoda. Luulin sinua isommaksi. Tuomitse älä kokoni mukaan, sillä liittolaiseni on voima. Luke ryhtyi opiskelemaan jediksi. Yoda pyysi häneltä melkein mahdottomia, kuten siirtämään raskaita esineitä ajatuksen voimalla ja tasapainoilemaan yhdellä kädellä. Nuori Luke oli skeptinen. Hyvä on, yritän. Ei, yritä älä. Tee tai älä tee. Yrittämistä ei ole. Yodan opastuksella Luke oppi käyttämään voimaa hyvään. Sillä välin Han laskeutui Millennium Falconilla mahtavaan pilvikaupunkiin. Kaverini Lando johtaa tätä paikkaa. Tunnen hänet aikojen takaa. Heitimme aikoinaan salakuljetuskeikkoja yhdessä. Mutta voimmeko luottaa tähän ystävääsi? Epäröi Leia. Emme, mutta hän vihaa Imperiumia. Lando johdatti vieraansa ruokailusaliin julistaakseen heidän saapumistaan. Mutta silloin Imperiumin Stormtrooperit piirittävät heidät. Olen pahoillani, Kamu. Nyökkäsi Lando. Darth Vader joukkoineen saapui juuri ennen teitä. Minulla ei ollut vaihtoehtoa. He etsivät jotain Skywalker-nimistä. Mutta miksi Vader tahtoisi Luken? Ihmetteli Leia. Juuri silloin Luke näki harjoitellessaan pelottavan näyn. Siinä hänen ystävänsä olivat vankeina pilvikaupungissa. Minun on pelastettava heidät. Yoda pudisti päätään. Valmis ole et. Ainoastaan jedi voi päihittää Vaderin. Opintosi ensin päätettävä on. Sitten mene. Mutta he ovat ystäviäni. Tulen takaisin, mestari Yoda. Minä lupaan. Darth Vader seisoi pilvikaupungin hiilijäädyttimellä. Vien Skywalkerin keisarille jäädytettynä. Mutta ensin testaamme laitetta solulla. Han laskettiin kammioon. Hyiset kaasut sulkivat hänet metallikoteloon. Solo on hengissä ja vaikunut syvään horrokseen. Loistavaa. Valmistakaa kone Skywalkerille.
Luke saapui Exeep-aluksellaan pilvikaupunkiin. Voiman avulla hän löysi tiensä vihollisensa Darth Vaderin eteen. Miehet vetivät lasermiekkansa. Luke hyökkäsi pakottaen Mustan Lordin perääntymään. Olet oppinut paljon, nuori Skywalker, mutta et ole vielä Jedi. Darth Vader iski aseen Luken kädestä ja tämä perääntyi sillalle. Älä pakota minua tuhoamaan sinua. Tulevaisuutesi on rinnallani, sillä olen isäsi. Luke järkyttyi. Ei! Ei! Se ei ole totta! En ikinä seuraa sinua! Ja niin sanoen Luke hyppäsi sillalta alla leviävään kuiluun. Lando vapautti salaleijan ja Chewbacan. Ottakaa nämä aseet. Me häivymme täältä nyt. Mutta meidän on pelastettava Han! Mutta samassa he joutuivat ristituleen. Stormtroopereita! Pian Falconille! Juuri ennen kuin tipahti tyhjyyteen, Luke onnistui tarrautumaan säämittariin. Falconin noustessa matkaan Leia näki Luken roikkuvan avuttomana pilvikaupungin alla. Chewie ohjaa hänen alleen! Lando avasi luukun ja veti tajuttoman Luken sisään. Okei, voimmeko me nyt häipyä täältä? Pian Luke heräsi kapinallisten aluksen sairasvuoteella. Lando tervehti häntä. Terve, poju. Hauska, että heräsit ennen lähtöäni. Chewie ja minä yritämme löytää Hanin. Palkkiometsästäjillä on etumatkaa, mutta saavutamme heidät. Luke ja Leia katsoivat, kun Millennium Falcon nousi matkaan. Pitäkää huolta itsestänne ja olkoon voima kanssanne.